Crit Roller, meidän hierontarulla. Tämä on vähän tuosta lempeämpi versio tuosta rumplerollerista, eli tässä on nystyrät, mutta erona on se, että halkasija on isompi, jolloin tämä ei pureudu ihan yhtä syvälle, plus nämä nystyrät on selkeästi pehmeät, ja täällä on vielä pehmeyttä materiaalia täällä kovan putken päällä. Tämä on aika lempeä rulla, eli tämä on jopa lempeämpi kuin se meidän nahkainen Pro Roller. Eli tämä on semmoinen hyvä aloittelurulla. Tällä saa hyvän hierontavaikutuksen näiden nystyröiden ansiosta. Tämä on kumminkin tarpeeksi pehmeä siten, että tämä ei ole kivulias. Eli tämä on semmoinen äärimmäisen loistava aloittelurulla. Jos et ole kauheasti käynyt hierojalla, tehnyt rullauksia tai muuta lihashuoltoa, niin tästä on hyvä lähteä.